Mut sitten on tullut tosi paljon kommenttia siitä, että mun salitreeni menee ihan hukkaan. Kun mä eka ajan fillarilla, niin se on se lämmittely, joo. Mut sit kun mä ajan tunnillenkin, niin sit kaikki ne lihakset, mitkä oli jo kasvanut, niin ne hävis. Mitä mieltä sä oot nyt niin kuin näin ammattilaisena? Niin no ei tää niin monimutkaista ja niin tarkkaa ole, että on niin kuin teoriassa on sillä tavalla, että tietysti, että miten kestävyysurheilu ja voimaharjoittelu niin kuin tukee toisiinsa ja kumpi pitäisi tehdä ekana, jos tekee molemmat samana päivänä ja minkälaisia ne pitäisi olla. Mutta se on sitten aika nippeli juttu taas, niin. Ei se ihan niin ole, että ne tuhoaa niin kuin toinen toisensa. Että kyllä mä oon ihan tehnyt ammattilaistakin kanssa silleen, että tehnyt just vaikka jonkun kestävyystreeni alle, siihen voi tulla ihan kova kuntopiiri tehotreenin päälle. Se, että mitä sillä sit haetaan, että se on ihan varma, että jos on väsyttänyt lihakset jo jollain kestävyystreenillä ja sun pitäisi saada niinku absoluuttista vaikka nopeutta tai maksimivoimaa, niin että sä pystyt tekemään sillä teholla, että se olisi niinku sitä ihan absoluuttista, mikä kehittäisi, koska se ei ole sitä sun maksimia, vaan pikkasen sen alle. Mutta sitten mennään jo niin taas nippelijuttuihin ja tässä kiinnostaa tässä urheilussa usein se nippelijuttu ja ihan tavan harrastajaakin ja se usein sit heittää vähän, varsinkin keskusteluissa ehkä yli.